Very good morning from Finland. Oikein hyvää huomenta kaikille. We warmly welcome you all into our Ask project and for today's meditation, Soul of the Nations. Oikein sydämellisesti tervetuloa kaikille tähän ASK-projektiimme ja tämän aamuiseen mietiskelyn, jossa kyseessä on kansojen sielun mietiskely. I am Tuija Robbins, olen Tuija Robbins, and we continue these meditations also tomorrow at this same time, 5 a.m. GMT. We continue with the meditation calling, invoking resources for hierarchical work. Huomenna jatkamme tähän samaan aikaan, jossa kutsumme sitten varantoja hierarkiseen työhön. So we will start by little bit reading, Master DK. Aloitamme pienellä DK:n ohjeistuksella. This is from Externalization of the Hierarchy from the page 173. It's a little bit shortened text. Hieman lyhennetty versio hierarkian ilmaantumisesta sivulta 173. The seeds of evil are in every country. Pahan siemeniä on joka maassa. Those who war against that which is good are numerous in every land. He, jotka taistelevat, mikä on hyvää, sitä vastaan on monia joka maassa. Whether they war with aggressive and planned intent, taistelevatpa he aggressiivisesti tai suunnitellun aikein, whether they preserve an attitude of passivity and acceptance, ylläpitävätpä he passiivista ja hyväksyvää asennoitumista, or a planned neutrality tai suunniteltua neutraalisuutta, or are actively fighting for that which is against the material forces. Tai sitten he taistelevat aktiivisesti sen puolesta, mikä on materialismin voimia vastaan. So, also from the page some 172 ja myöskin sivulta 172. The joy of the Lord is our strength. Rise up and fight Arjuna, preserving the flame of love intact, permitting no breath of hate to disturb the serenity of love or upset that inner poise which will enable you to stand forth, the clarion note of world understanding that will rally all men and women of goodwill to the aid of the hierarchy. Säilyttäen rakkauden liekin eikä sallien millään lailla vihan henkäyksen häiritä rakkauden seesteisyyttä tai järkyttää tuota sisäistä tasapainoa, joka tekee teille mahdolliseksi kajahduttaa maailmaan ymmärryksen herätyshuuto, ja joka näin ollen kutsuu kokoon hierarkian avuksi kaikki hyvän tahdon miehet ja naiset. So we will stay with this, the joy of the Lord is our strength. Me ylläpidämme ajatusta Herramme ilo on meidän vahvuutemme. When we go further into our work today, we are working with all of those places where these heavy circumstances have been taken place, missä nuo hyvin raskaat tapahtumat ovat tapahtuneet. So let us endeavor consciously to align and link with the soul, mind and brain. Nyt tietoisesti pyrimme linkiytymään sieluumme, mieleemme ja fyysisiin aivoihimme.
so that there is a direct and free inflow from the higher self to the lower, niin että syntyy suora ja vapaa virtaus korkeammasta itsestä alempaan itseen. Endeavor to realize and register your relationship, your relation to the hierarchy. Pyri huomioimaan ja rekisteröimään suhteesi hierarkiaan. Via your own group of disciples, oman oppilasryhmäsi kautta. Endeavor to realize one of the great ones or masters appeals which appeal the most to your heart and mind. Huomioi se suuri olento, mestari, joka on lähinnä mieltäsi ja sydäntäsi. Link up with the Christ, thus focusing yourself in as high a consciousness as you are capable of achieving. Virittäydy Kristukseen ja siten fokusoi niin korkean tietoisuuteen, kun sinulla on mahdollista saavuttaa. Aligning with this group, virittäytyen tähän ryhmään. Then also focus with your own triangle and triangles. Myöskin keskittäydy omaan kolmioosi tai kolmioihisi. We visualize the flow of love and goodwill passing between the members. Visualisoimme rakkauden ja hyvän tahdon virran virtaamassa jäsenten välillä. And we realize, we remember that during the times of emergency, the Buddhas of activity can energize the triangles network for protective purposes. Huomioimme, että hätätilan vallitessa ihmiskunnassa aktiivisuuden buddhat voivat energisoida kolmioiden verkostoja suojelutarkoituksessa. So when we have these emergencies here and there, we must realize and remember this fact. Kun meillä on näitä katastrofeja ympäri maailmaa, meidän tulee muistaa tämä tosiasia. So let us now recognize the world situation. Huomioikaamme nyt maailman tilanne. We recognize the pain and distress in humanity. Huomioimme tuskan ja ahdistuksen ihmiskunnassa. So let us call help from all sides. Niinpä kutsukaamme apua kaikkialta suunnilta. And may these call,
these ideas for help work out into the world of men in humanity. Ja levitkö nämä kutsun ideat kaikkialle ihmiskuntaan. And may it evoke a desirable reaction in the work of disciples. Ja tapahtukoon ja tuokoon se toivottavan reaktion myös oppilaiden työssä. May our call awaken the will to good, as well goodwill. Herättäköön meidän työmme tahtoa hyvään ja myöskin hyvään tahtoon. Blend these forces in closer unity in humanity. Yhdistää näiden voimien ykseys ihmiskunnassa. May our call unite all who recognize the work of the hierarchy and what the hierarchy is attempting to do at this time. Yhdistyköön kutsumme rekisteröimään hierarkian työ ja mitä hierarkia pyrkii tekemään tässä ajassa. Let us invoke the Prince of Peace and consciously gather with him. Kutsumme rauhan ruhtinasta ja tietoisesti kokoonnumme hänen ääreensä. We stand in union with the spiritual army of the Christ. Me seisomme ykseydessä Kristuksen armeijan kanssa. Forming the front of light. Muodostaen henkisen valon rintaman. Demanding that the good manifest on earth, niin että hyvä manifestoituu maailmassa. Aligning with the second aspect of divinity, virittäytyen toiseen jumalalliseen aspektiin. Let us call the forces of light. Kutsukaamme valon voimia. And reflect what the Christ said, I am the light of the world. Ja mietiskele mielessäsi, I am the light of the world, minä olen maailman valo. And let us say, we have gathered in your name, Lord Maitreya, be with us. Ja sanoo, me olemme kokoontuneet sinun nimesi, Herra Maitreya, ole läsnä meissä.
Recognizing His presence, huomioimme hänen läsnäolonsa. And let us remember the occult fact which Master D.K. reminds us. Muistakaamme nyt tuo okkulttinen tosiasia, minkä mestari D.K. meille muistuttaa. When now we start to work with the calling help and visualizing that these places where we have a catastrophe and very deep human suffering and also the suffering of the other kingdoms. Let us remember the following. Kun nyt aloitamme työskentelyn, muistakaamme tuota ihmiskunnan tuskaa ja myöskin muiden luomakuntien tuskaa. He for whom the whole world waits has said that whatsoever shall be asked in his name and with faith in the response will see it accomplished. Hän, jota koko maailma odottaa, on sanonut, että mitä tahansa pyydetään hänen nimensä vastaukseen uskoen, se tulee tapahtumaan. Let us now call the men of goodwill. Sisäisesti kutsukaamme hyvän tahdon ihmisiä. The men and women of goodwill. Hyvän tahdon miehiä ja naisia. Aligning with the third aspect of divinity. Ja samalla virittäytyen jumalallisuuden kolmanteen aspektiin. Remembering the words of Christ, muistaen Kristuksen sanat. Love thy neighbor as thyself. Rakasta lähimmäistäsi kuten itseäsi. In this work we invoke the soul of humanity. Tässä työssä me kutsumme ihmiskunnan sielua. And so bring about its freer expression upon the physical plane, ja täten kutsuen sen vapaampaa ilmenemistä fyysisellä tasolla. We try to increase the flow of the Christ principle of love. Me pyrimme tuomaan Kristusprinsiipin, rakkausprinsiipin. Strengthening in the world understanding, goodwill, cooperation and peace. Vahvistaen maailmassa ymmärrystä, hyvää tahtoa, yhteistyötä ja rauhaa. Let us create a magnetic point. Pyrkikäämme luomaan magneettinen piste and setting forth a vibration. Pyrkikäämme ylläpitämään sitä magneettista pistettä ja lähettämään värähtely. In the presence of the Christ, we try to respond to that vibration and stand in this vibration. Me pyrimme seisomaan tuossa värähtelyssä ja tunnistamaan Kristuksen värähtely.
Now we start our work in several places where we have had the catastrophe. Me nyt aloitamme tuon työskentelyn, and we do the same way as earlier, that we have a certain a moment of silence, and you will, in your own words, from your own heart, as the member of humanity, call forth help and support. Me kohta aloitamme työskentelyn näiden paikkojen kohdalla, joissa katastrofi on tapahtunut. Samalla tavalla vaipuen syvemmälle itseemme, sisäisyytemme ja kutsumalla apua ja tukea omin sanoin. And do that in his name. Ja tee tämä hänen nimessään. We move as a front of light and love and goodwill. Me liikumme valon, rakkauden ja hyvän tahdon rintamana. So we first realize that there is again on Atlantic forming a hurricane. Atlantilla on taas muodostumassa hurrikaani. Let us realize that as humanity is so heated up and has so much anger and hatred, it is that what is affecting upon the elemental nature. Me huomioimme, että ihmiskunnassa on paljon vihaa ja suuttumusta, ja se vaikuttaa elementaalitasolle. We stand in the heart of humanity, visualizing Christ in the heart of humanity as well. And we radiate the peace. Näemme itsemme ihmiskunnan sydämessä, kuten Kristuksen, säteillen rauhaa. Calming the hatred and anger, irritation, joka rauhoittaa vihan, suuttumuksen ja ärsyyntymisen. That is very interesting factor, that this route where these hurricanes are taken, this route that the hurricanes are taken and where it is forming, it is the route where the slaves were taken over. On mielenkiintoista huomioida, että tämä hurrikaanien väylä, mistä se tulee ja muodostuu,
on se väylä, jota pitkin orjia vietiin. So we will go back in our minds. Menemme myöskin taaksepäin mielissämme. The hurricane just hit. What hit? America, tuo hurrikaani, joka osui Amerikkaan, in Texas and Louisiana, Texasin ja Louisianaan, just last week, viime viikolla, and has been causing these huge storms, ja joka on saanut aikaan aivan hurjat myrskyt, the flood, which is now devastating many places, ja nuo tulvat, jotka joka paikassa tuovat suurta nyt hätää. These human costs in material sense, ihmistuhoja materiaalisessa mielessä. And what is something what we have to also remind ourselves is this different things what are now challenging not only the water, nyt nämä muut asiat, jotka seuraavat tästä veden nousemisesta. And when we study this water reacting, which is the symbol for the astral plane, kun näemme nyt tuon veden reagoimisen, joka on astraalitasolle symboli. See all the time the poised waters. Näe koko ajan mielessäsi tyyntyneet vedet, not these raging waters. Ei näitä myrskyäviä vesiä. And we keep our minds with these following dangers. Me pidämme mielessämme näistä seuraavat vaarat. This dirty water, sewage water, nuo jätevedet, jotka tulevat, and also what has happened that there are now alligators and snakes which have come too close. So let us have few minutes silence, and we call help in our own ways for the area of Texas and Louisiana. Ja nyt kutsumme apua Texasin alueelle ja Louisianaan. Muutaman minuutin hiljaisuus.
Then we will move focusing to Asia. Ja nyt siirrymme Aasiaan. There are now the monsoon rains. In Bangladesh, there is a situation which is really needing our help. Around 1,200 dead already in Asia. Over 1 million homes under the flood. 31 million people have now been affected by the flood in Asia and especially in Bangladesh. So we focus upon this really bad situation ja keskittäydymme nyt tähän erittäin pahaan tilanteeseen. And let us have a few minutes silence for calling help and support. Ja nyt pidämme muutaman minuutin hiljaisuuden kutsuen apua ja tukea Bangladeshiin. Then we move to Africa, Nigeria. Ja nyt liikumme Afrikaan, Nigeriaan. And this is also something maybe surprising us, that there is also flood. Tämä on ehkä yllätys meille, että myöskin Nigeriassa on
tulvaa. This country is suffering the huge drought. Tämä maa kärsii hirvittävän suuresta kuivuudesta, and at the same time it has flood as well. Ja myöskin samaan aikaan Nigeria kärsii erittäin suurista tulvista. Again, hundreds and thousands homes have been destroyed. Satoja tuhansia koteja on tuhoutunut. And also, when we think about just these poor people who do not have already nothing. Ja myöskin nämä köyhät ihmiset, joilla ei ennestäänkään ole mitään. So let us now work a few minutes for this area. Ja työskennelkää nyt muutama minuutti myös tämän alueen hyväksi. When we think about our planet, kun ajattelemme omaa planeettaamme, and also our humanity, all of these challenges caused by human action in 4 elements. Kaikki ne 4 elementtiä, jotka reagoivat tällä hetkellä, jotka johtuvat ihmisen omasta toiminnasta. Earthquakes, maanjäristykset, the floods, tulvat, the fires all over the planet, tulet, jotka ovat valtoiminaan kaikkialla maailmassa, and these huge storms, winds, ja nämä erittäin suuret myrskyt ja tuulet.
it is interesting if you study the wind, that when there is a very calm waters in the morning, but when the sun starts to rise, it affects the air the way that the wind, because it is warming the air, and the warmer air starts to rise, so it starts to create the vacuum. And that is also the reason that the sun is rising upon humanity, the Christ is returning, and that's why also affects to these elements in our plane, on our plane. Ja jos ajattelemme, kuinka auringon noustessa tuuli alkaa viritä, tyynivesi alkaa väreillä, kun lämmin ilma alkaa nousta. Siten myös Kristus saa aikaan tämän saman asian, kun hän on tulossa. So we keep our front, me ylläpidämme rintamaamme, we remember that now we are needed. Muistamme, että nyt meitä tarvitaan. So let us now visualize, meditate and sound the great invocation. Ja nyt visualisoikaamme, mietiskelkäämme ja lausukaamme suuri invokaatio.
O Lord of light and love, come forth and rule the world. May the Prince of Peace appear and end the warring of the nations. May the reign of light and love and justice be begun. Let there be peace on earth, and let it begin with us. Oi valon ja rakkauden Herra, tule esiin ja johda maailmaa. Ilmestyköön rauhan prinssi ja lopettakoon kansojen taistelut. Alkakoon valon, rakkauden ja oikeudenmukaisuuden hallintokausi. Tulkoon rauha päälle maan ja alkakoon se meissä. Let us align with the first aspect of divinity and call the Spirit of Peace. Virittäydymme ensimmäisen jumalallisuuden aspektiin ja kutsumme rauhan henkeä. And we remind ourselves, my peace I give unto you. Ja muistamme Kristuksen sanat, rauhani minä annan teille. And now, dearest friends, thank you very much for your participation and for your support. Kiitämme taas, rakkaat ystävät, teitä osallistumisestanne ja tuestanne. We will meet again tomorrow at 5 a.m. GMT, calling money for hierarchical purposes. Tapaamme taas huomenna kello 8 Suomen aikaa aamulla, kutsuen silloin rahaa hierarkisiin tarkoituksiin. We wish you very beautiful day and blessed day. Let us continue our work in alignment. Jatkakaamme työtämme yhdessä ja toivotamme teille oikein ihanaa päivää. Namaste from Finland. Namaste.
true.